ehkä kaikkein tavallisimpia ongelmia on monipaikkaisuuden haaste. Eli työ ja ajattelu, joka on hajautunut useaan toimipisteeseen, toimipaikkaan, useaan maahan, jopa usealle mantereelle, edellyttää yhteistyön alusta, jotka on digitaalisia. Me ei voida olla aina samaan aikaan samassa paikassa. Sen takia me tarvitaan yhtä lailla, kun me tarvitaan fyysisiä tiloja, me tarvitaan virtuaalisia tiloja. Tietointensiivisyyden kasvu muuttaa voimakkaasti työn tekemistä. Tietointensiivisyys tekee monimutkaisemmaksi työn tekemiseen, haastavammaksi, mutta myöskin mielenkiintoisemmaksi. Ja tietotyö tarkoittaa yhteistyötä, ja tietotyössä ei pelkästään niin kuin ajattelu hajaudu yhteisöön ihmisten välillä, vaan myöskin tietotyön työkalujen ja ihmisen välillä. Eli me tarvitaan molempia. Me tarvitaan niin kuin yhteisöllisyyttä ja me tarvitaan digitaalisia työkaluja. Ehkä on kaksi sellaista pääsuuntaa, mitkä on nyt viime aikoina näkynyt voimakkaasti. Yhden voisi sanoa niin, että pyritään taustalla olevia järjestelmiä tuomaan, ja ennen kaikkea taustalla olevia hyvin monimutkaisia järjestelmiä tuomaan niin kuin yksinkertaisemmin ja räätälöidymmin käyttäjille, joka tarkoittaa käytännössä erilaisia portaaliratkaisuja, räätälöityjä portaaliratkaisuja. Ja ehkä toinen pääsuunta on se, että kun tietointensiivinen työ edellyttää vuorovaikutusta ihan eri muodossa kuin mihin yleensä työssä ollaan totuttu. Tämä on muuten asia, jonka kaikki tunnistaa sen kautta, että sähköpostien määrä voimakkaasti kasvaa. Niin tämä toinen trendi on se, että miten siirrytään tämmöistä fragmentoituneesta sähköpostikeskustelusta enemmän keskusteluryhmiin. Tällainen newsgroup-tyyppiseen yhteisölliseen vuorovaikutukseen. Ja tämä on ehkä se, missä on selvimmät tuottavuushyödyt viime aikoina saavutettu. Digitaalisen työn työkalut, jos me puhutaan portaaliratkaisuista tai oikeastaan monesta muustakin yhteistyön alustasta, niin todella hyvät työkalut on ollut käytettävissä vain ihan pari vuotta. Me puhutaan 2-3 vuoden aikana tapahtuneesta kehityksestä. Mitä taas sitten tulee siitä, että miksei voisi sanoa niin valmiin sisällön siirtäminen verkkoon ja kurssien siirtäminen verkkoon, miksei se ole kasvanut voimakkaasti, niin mun mielestä se on itsestään selvää. Se ei anna sitä hyötyä, mitä usein odotetaan. Me voidaan tietysti niin verkko-oppimisen kautta saada joku uusi tuotelanseeraus tai johonkin tuotteeseen liittyvä manuaali. Me saadaan hyvin nopeasti se välitettyä laajalle joukolle. Jossakin tilanteessa se on erittäin hyödyllistä. Ja näissä mä uskon, että se tuleekin kasvamaan. Mutta jos me ajatellaan perinteistä lähiopetusta ja se siirretään niin kuin verkkoympäristöön, että sulla on opettajakeskeinen sisältö, jonka oppilas käy verkossa käymässä läpi, niin siitä ei ole lisäarvoa. Ainakaan siinä määrin kuin mitä odotettiin aikanaan. Mä luulen, että meidän pitää erottaa toisaalta formaalioppiminen ja sitten informaalioppiminen. Eli formaalioppiminen tarkoittaa sitä, että se on valmis sisältö, opettajakeskeinen, geneerinen lähestymistapa oppimiseen. Eli meillä on etukäteen joku määrätty paketti, joka sitten perinteisen koulutuksen keinoin aikaisemmin siirrettiin ikään kuin mahdollisuudeksi oppia. Ja nyt sitten tässä ehkä miksi asiat ei ole levinnyt, johtuu osittain siitä, että se pedagoginen kyvykkyys ei ole hirveän korkea. Eli tavallaan niin tämän uuden median mahdollisuudet pedagogisesti ei mun mielestä ole täysin hyödynnetty. No nyt taas informaalioppiminen tarkoittaa silloin sitä, että meillä on ongelmakeskeinen tai mahdollisuuskeskeinen lähestymistapa. Meillä on joku sen työn kontekstista lähtevä tilanne, joka edellyttää sitä, että me lyödään päät yhteen. No, tällä puolella on usein kulttuuri- ja yhteistyörakenteet, jotka esteet. Eli vähän riippuu siitä, mistä me puhutaan, että mikä on niin kuin se ongelma tai este. Siis portaali tarkoittaa sitä, että me voidaan räätälöidä eri käyttäjäryhmille omia näkymiä siihen todellisuuteen. Ja voidaan tehdä oikeita valintoja siinä, että missä määrin informaatio kulkee vähän niin kuin perinteinen lehti, että se pläjähtää sun näyttöpäätteelle susta riippumatta. Ja missä määrin me käytetään hakualgoritmeja tiedon etsimiseen. Ja tässä on aivan selkeästi merkittäviä ajansäästömahdollisuuksia ja sitä kautta tuottavuuden paranemisen mahdollisuuksia. Nyt taas silloin, kun me siirrytään sähköpostista
Ja oikeastaan ei pelkästään sähköpostista keskusteluryhmiin, vaan siirrytään myöskin fiksumpaan tai mietittyyn jakoon siinä, että millaiset tilanteet on niitä, missä ollaan naamatusten ja mitä tilanteita me käytetään verkkoympäristössä. Niin mun kokemuksen mukaan henkilökohtaisesti mä oon nähnyt, että sähköpostin määrä on vähentynyt yli 45%, siis yrityksen sisäisen sähköpostin määrä. Vastaavasti silloin, kun me ei lähetetä toinen toisellemme liitteitä, niin verkkojen kuormittuvuus vähenee merkittävästi. Ja jopa eräillä mittarilla, millä me ollaan pyritty tätä asiaa hahmottaa, niin ollaan nähty hyvin selkeästi niin kuin yli 10% tuottavuuden kasvua. Niillä mittareilla, millä tuottavuutta ja työn katteellisuutta se organisaatio itse mittaa. Se on aloita heti. Ja nimenomaan tekemisestä oppimisen kautta eteneminen, koska useimmiten ne alustat tai ne ratkaisut ei ole valmiita. Ja tämä on yksi semmoinen, ehkä yksi tärkeimpiä oppeja on se, että ei kannata yrittää tehdä etukäteen liian tarkasti suunniteltua ja liian tarkasti valmista ratkaisua, vaan pitää tehdä sellainen, joka on toimiva, jonka kautta päästään harjoittelemaan.